Starship-robotti liikkuu jalkakäytävällä aurinkoisena päivänä. Näkymän päällä on otsikko Starship. Kuvateksti, miten robotti navigoi liikennevaloristeyksessä. Kadun varressa olevan roskakorin päälle ilmestyy vihreä neliö. Näkymän täyttävät vilkkuvat plus- ja miinusmerkit. Kuvateksti, robotit tunnistavat monenlaisia tienristeyksiä. Ohjaajavan auton päälle ilmestyy punainen neliö. Liikennevalo palaa punaisena. Vihreä jalankulkijoiden liikennevalo syttyy. Kuvateksti, liikennevaloissa robotti odottaa jalankulkijaopastimen muuttumista vihreäksi ennen kuin ylittää tien. Se käyttää antureitaan varmistaakseen, että ylitys on turvallinen. Kohtaus häivytetään mustaksi. Kuvateksti, miten robotti navigoi suojatieristeyksessä. Zebraristeyksen oranssi pallo syttyy. Kuvateksti, sinun ei tarvitse pysähtyä suojatien eteen robotin vuoksi. Äiti työntää lastenrattaita suojatien yli. Robotti liikkuu jalkakäytävää pitkin. Kuvateksti, robotti havaitsee tiellä olevat autot ja joko odottaa kärsivällisesti, kunnes tie on vapaa, tai ylittää tien muiden jalankulkijoiden ylittäessä sen. Robotti pysähtyy suojatien kohdalla. Robotin päällä hehkuu vihreä valo, kun se ylittää tien. Otsikko Starship. www.starship.exis